Tampere 2022 upeat finalistit. Numerolla 1 Iina Orava, numerolla 2 Emilia Rajala, numerolla 3 Aurora Salonen, numerolla 4 Jenna Hyttinen, numerolla 5 Evita Viitanen, numerolla 6 Nelli Nurmi ja numerolla 7 Roosa Tuominen, numerolla 8 Heidi Tompuri, numerolla 9 Iida Tiala ja numerolla 10 Kukka-Maria Halme. Annetaan vielä kerran raikuvat aplodit upeille Miss Tampere-finalisteille. Ja on tullut aika jakaa se kirkkain kruunu. Miss Tampere vuosimallia 2022 on... Hän on numero 10, Kukka-Maria Halme! Kutreille lasketaan siis kruunu Matilda Virtavuori näin ojentaa missäytensä eteenpäin Kukka-Maria Halmeelle. Hän saa nauhan ja kukat Harjun Kukalta, pokaalin laatupalkinnolta, kuvausmatkan Ranskaan.